On vai? Pare olla. Siis tässä on onks äänet sillä, että ne kuuluu nyt? Joo, ne kuuluu aina siis. Ei niitä säädellä. Niin huudat sillä. Huudat sit kans tänne, että tää kuuluu jotain. Mitä? Mitä perskuja? Tulee nyt. Siis on. Se on niin vitun pitkä, että en mä oskaa kysyä. Mitkä on kommentit? Christopher Lee tuli tänne. Aivan mahtavat! Ei muuten tullut TV-kuva. En. Omistuskirjoituksia on ihan turha kysyä. Tulee pelkkä nimmari, ei mitään nimiä kannata yrittää tavata. Tai pikku oli sen. Olen kone, ole... Pyörii. Kuvaushan taas niin toimii ihan tästä paikasta. Joo. Muualla on hauska, mä en saa Look up the internet. Look up my name. And we'll get a big surprise. Okay. I'll try that. No, because you will find out. Could you do one thing and say, I love his movies, then play with me? You? Yeah. I'm gonna be a big film star. You're going to be a big film star? Yeah, like you. I see. Well, good luck. I hope you're going to be a big film star. Thanks. Miten täällä on jaossa? Kenenkin? I love you movies. Osaatko kirjoittaa itse? Kuka se on se? Christoffel. Joo, se just. Columbus. Toi vai? Joo. Kättelyä. Joka nyt tuo. Toi on ruudullinen. Mennään. Auta se vielä. Ota nauhoita. Niko, ei kun Kimmo, mit tuntuu? Jännä.